Moi. Eilen perustuslakivaliokunta sai valmiiksi lausuntonsa sote- ja maakuntauudistuksesta, enkä mitenkään malta olla käsittelemättä sitä tässä Ben TV:ssä. Kaksi huomiota. Ensimmäinen. Perustuslakivaliokunta löysi hallituksen esityksestä noin 15 perustuslain vastaista kohtaa. Uskomatonta. Hallituksen esitystä on ollut valmistelemassa kymmeniä juristeja. Sitä valmistelua on johtanut maan tuleva oikeuskansleri, oikeustieteen tohtori Pöysti, ja valmistelussa olivat mukana myös eräät keskeisimmät valtiosääntöasiantuntijamme. Ja kuitenkin perustuslakivaliokunta löysi 15 isompaa tai pienempää perustuslain vastaisuutta tässä hallituksen esityskokonaisuudessa. Vaikka kyse oli laajasta esityksestä, niin eikö se nyt kerro kellekään muulle kuin mulle siitä, että meidän perustuslain tulkintalinja on liian tiukka, jos hallitus esittää eduskunnalle lakiesityksiä, joissa on yhteensä 15 kohtaa, jotka on vastoin Suomen perustuslakia. Missään muussa maailman maassa ei tietääkseni ole näin. No sitten se varsinainen juttu. Perustuslakivaliokunta totesi, että tämä yhtiöittämisvelvollisuus ei ole perustuslain mukaista. En mene siihen ketjuun, miten tähän päädyttiin, mutta mediassa laajasti on tulkittu, että tämä yhtiöittämisvelvollisuuden poistuminen tarkoittaisi jotenkin sitä, että tämä valinnanvapaus siitä kärsisi. No eihän se näin ole. Valinnanvapauden ydin on siinä, että se ihminen itse saa valita julkisen ja yksityisen välillä, kumpaan lääkäriin menee. Ja oleellista on se, että se hinta on sille potilaalle, sille ihmiselle, sille asiakkaalle ihan sama. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että jatkossa myös pienituloiset ihmiset halutessaan voivat valita yksityisen puolen. Nyt jotkut väittää, että tämä jotenkin kärsii tai vesittyy, kun yhtiöittämisvelvoite jää pois. Häh? Mitä sille tavalliselle ihmiselle on merkitystä sillä, että onko se julkisen tuottajan takana oleva juridinen muoto, niin onko se, että liikelaitos suoraan omana toimintanaan tuottaa sen palvelun, vai onko se niin, että sen liikelaitoksen, siis maakunnan liikelaitoksen, 100-prosenttisesti omistama erillinen yhtiö tuottaa sen palvelun. Sillä ei ole tälle ihmisen tekemälle valinnalle, eli tälle valinnan vapaudelle, yhtään mitään merkitystä. Ja mikä siinä on, että tätä halutaan ilmeisesti tahallaan käsittää väärin? Esimerkiksi Emma Kari omassa Facebook-päivityksessään antoi ymmärtää, että nyt jotain kokoomuksen tärkeänä pitämää on kaatunut, kärsinyt suuren tappion. No ei ole. Valinnanvapaus menee eteenpäin ja voi oikein hyvin. Sitä mä mietin, Emma, että olisiko teillä kotona sen verran sitä rautalankaa, että joku voisi sulle siitä vääntää tämän asian ja selittää asian, ettei sun tarvitsisi siellä Facebookissa levittää väärää tietoa. No niin, tähän iloiseen kohtaan päätämme tämänkertaisen Ben TV. Mä lähden tästä syömään jätskiä ja toivotan teillekin oikein hyvää kesän jatkoa. Moi! Tää sopii tälle pariksi. Hyvä.